Mikä on DK semmonen kova? Se on väärässä preseensessä, se on dead. Shokkasin. Ne vaan pysyvät DK:ssa. Stunnasin to. Joo. On dead. Vieraan ton papin. Kaikki cooldownit vaan DK, kaikki cooldownit DK. Ghost. Remorseless Winteri tulos. Mä vyvernasin ton brief. Mä otan shot. Sillä on Guardian Spirit. Ihan sama nukee läpi vittu. Lulapaa tossa brief. Joo mä stunnasin sen. Shokki. Eikö nyt tulee lulapaa? Okei. Priest, go! Mä saan lisää priest. Stunna. Se kuolee. Vittu saatana, se sai itse up. Ai. On Mennään DK. Ne on sitten mussa. Mä teen teet. Joo. Shokki. Shokki sisässä. Kenias. Vittu tossa satanan ristissä. Kessä te oikein ootte? Mä oon DK. DK. Sillä on kyllä oikea presensen. Vittu. Mä Kehetä en sä saa vai? priesti vittu for the lows. Nyt on vaikka mennä siihen. Mä nyt heksaat jonkun. Joo. Mä sain sieltä druidia vaan. Ruuttaan papin. Mä saan sen syklään. No. Hei, tulkaa mun lähelle. Vip. No ei tarvittu, mä selviin. Mä en tajunnut sitä, mä oon sehän string. Vyvernultiin toi druid. Mä otan damage vitusti. Mä ei vaikka ritaat. Mä heksaan DK. Ruuttaa DK, okei. Full trappi varmaan tohon druidin. Interruptisin syklon. Okei. Stunnissa pappi. Mä oon stunnissa. Muhun tulee paljon damage. Tulee hiiliä. Hyvä safekari. Vittu tää kestää paljon. Mä deteet. Se on hyvä. Mä interruptaan servakästä. Interruptasin papi. Okei, mä interruptaan tää. Eikö se nyt kuole jo vittu? Saada se druid. Tulee CDtä vähän taas. Mikä on se freedom? Syklanessa on. Heksaan Syklanessa. DK, heksaan DK, DK heksaan. Stun pappiin lähtee. Druidi on